Mä ostin autoon semmosen navigaattorilaitteen. Tosi kätevä laite oikeesti. Ehkä parhaimpia ostoksia. Se maksoi ihan liian paljon, mutta kätevä laite. Mä laitan sinne vaan osoitteen ja se kertoo mihin pitää mennä. Silleen oikein vasen. Sitten mä oon perillä. Ihan mieletön laite. Ainut ongelma, kun mä ekan kerran käytin sitä. Mä olin työmatkalla ja todellakin tiesin, miten mun töihin mennään. Mutta ongelma oli se, että se oli nainen, joka kertoi mulle, mihin mun pitää ajaa. Ensimmäinen mutka silleen, turn right, niin silleen, vitut. Turn right. Katsotaanko? Ainakin niissä pitäisi olla, okei, niissä on eri ääniä, mutta eri fiiliksisiä GPS-navigaattorilaitteita. Se olisi musta loistavaa. Eri fiiliksinen GPS-navigaattorilaite. Yksi olisi semmoinen pelotteleva GPS-navigaattorilaite. Ajat kolmostietä ihan rauhassa silleen, yhtäkkiä silleen, varo peura! Mitä täällä? Siis silleen, ei täällä ole peuroja. Jeez. Yksi olisi semmoinen, mikä on monesti muutenkin siinä, siis ihan oikea ihminen sinne vierellä. Se olisi semmoinen, voisiko sanoa, että luonnollinen GPS-navigaattorilaite. Tai niin vittuileva. Semmoinen, joo mennään suoraan, mennään. Tästä olisi paljon nopeampi, mutta mennään! Tehdään kaikki niin kuin sä haluat tehdä. Mene! Ei kun mihin sä haluaisit mennä? Ei, mä haluan mennä mihinkään. Mene. Tehdään kaikki niin. Mutta ehkä mun lemppari ehdottomasti olisi kuitenkin hajamielinen GPS-navigaattorilaite. Silleen, yhtäkkiä silleen, oi vittu tosta! Mitä?